Vai niin? Pesukarhu, sä niinku täysin pilaat mun talon ja masennat mua. Ei siistiä. Jätä linnut ja mehiläiset rauhaan, veli. Kuuntele Dimitri, sulla ei ole aavistustakaan siitä, mistä tässä on kyse. Sulta menee enemmän kuin talo. Hei veli, mä näen, että sä oot kova tyyppi. Sulla on makua, tyyliä, näkemystä elämästä, nautiskelija. Niin kuin mä. Kyllä kai me päästään yhteisymmärrykseen vai mitä? Meillä synkkaa, eiks jee? Kato, näet sä nää rahat? Pidät sä rahasta? Ota niin paljon kuin haluat. Mä voin. Ei kauppoja, sut ja loput Glavgangista pitää pysäyttää. Clockwerk ei koskaan enää saa nähdä päivänvaloa. Anna pyrstösulat mulle, niin me voidaan... Mistä sulista sä puhut, veli? Eikö sulla visioita? Kikkaat sä mitä mä sanon? Luulet sä, että sulla on juisea? Älä oo pikkumainen, kun puhut niin isoista asioista. Luulet sä voivas heilauttaa mailaa? Me voitais loistaa yhdessä! Mulla ei ole aavistustakaan siitä, mitä sä puhut, ja pukusi on syvältä. Au, tanssitaan!